Työpajassa tapahtunut, henkeä pelastanut virhe on syy siihen, miksi vanhempasi eivät ole kuolleet. Annanpa selityksen. Vuonna 1956 amerikkalainen insinööri Wilson Greatbatch työskenteli elektronisen laitteen parissa, jonka tarkoituksena oli tallentaa epäsäännöllisiä sydämen rytmejä. Kootessaan piiriä hän vahingossa asensi väärän vastuksen, mikä muutti sähköistä ajoitusta. Tallentamisen sijaan piiri alkoi lähettää rytmisiä sähköimpulsseja. Hänen yllätyksekseen kuvio muistutti ihmisen sydämen sykettä. Greatbatch ymmärsi välittömästi tämän virheen mahdollisuudet ja uskoi, että sitä voitaisiin käyttää vajaatoiminnassa olevan sydämen säätelemiseen pelkän tarkkailun sijaan. Seuraavien 2 vuoden aikana Greatbatch kehitti laitetta edelleen, pienensi komponentteja ja koteloi ne kehoystävälliseen materiaaliin. Vuoteen 1958 mennessä hän oli kehittänyt ensimmäisen onnistuneen implantoitavan sydämen tahdistimen, joka antoi sydänlihakselle tasaisia sähköimpulsseja. Varhaisissa malleissa käytettiin transistoreita ja elohopeaparistoja, ja ensimmäiset ihmiskokeet alkoivat pian tämän jälkeen. Nämä varhaiset tahdistimet pidentivät potilaiden elämää, joilla aiemmin oli vain vähän hoitovaihtoehtoja vaikeisiin rytmihäiriöihin tai sydämen tukoksiin. Greatbatchin sattumanvarainen löytö ei ainoastaan käynnistänyt sydämen tahdistuksen aikakautta, vaan siitä tuli myös esimerkki siitä, miten innovaatiot voivat syntyä odottamattomista tilanteista. Nykyiset tahdistimet ovat huomattavasti kehittyneempiä, niissä on ohjelmoitavia ominaisuuksia ja pitkäkestoisia paristoja, mutta perusajatus on yhä sama. Se, mikä alkoi yksinkertaisena virheenä vaatimattomassa newyorkilaisessa työpajassa, on sittemmin pelastanut miljoonia ihmishenkiä ympäri maailmaa. Onko sinulla iPhone? Etsin ihmisiä auttamaan minua luomaan sisältöä brändeilleni ja asiakkailleni ansaitakseni rahaa. Ja oletko laittanut ilmoitukset päälle, jotta saat vielä parempia videoita suoraan sähköpostiisi ilmaiseksi? Videoita siitä, miten voit kasvattaa omaa verkkoliiketoimintaasi edullisilla työkaluilla ja ansaita rahaa pelkästään iPhonea käyttämällä. Kiinnostaako? Tilaa silloin kanava.